Pappa, toin sinulle kuumaa olutta. Huori, sitä. Ahaa. Mitä sinä? Hässin vittua, jos minä en olisi sinne heitapa sinut. Miksi, vaikka onhan herttaista aloittaa minusta? Hipsu tulee avaamaan! Hei Mii. Muumipappa on maisi! Jos tulet heti, saat häneltä satullaan! Kiirehdi! Selvä pyy. Huikkunen! Hei muu, miten pappa voi? Ja hyvin. Hauska. Juu, mutta hän on vihainen. Älä. Sinun täytyy tulla nyt heti. Pikku Myy kertoi, että annat minulle satulan. Ole minulle vihainen. Tunnettehan muumipapatti. Nojataan. Kaula. Hieno juttu. Se on aina kiinnittu. Tapa kaunottar ilman otsaa. Eräänä myrskynä. Löydösten paperipussista. Ettäs kehdataankin heittää meidän portaissa. Käärön huomasi lastenkodin viilihuoraa. Hylättyloinen. Se olin minä. Sinä olet taas. Ei saatana. En tahdo olla vitu kurpitsa hillo. Miten nurjapolut? Eihän toki. Niin kuin kaikki hyvät tarinan kertojat, Muumipappa osasi lopettaa kertomuksensa oikeaan kohtaan. Viilihuoraa.